Morjesta työkaluessasta. Joskus taannoin tehtiin video Flowstepin poranteristä ja tuli useampi kysymys, että käykö rostikalle eli rosterille tai happoselle. Tämä ei käy, mutta nyt otettiin valikoimaan kobolttiseosteinen vastaava Flowstep. Kattokaa, kun on sujuva kärki. Tällä holahtaa. Niin tällä menee sinne rosteriin. Ja järkihintaista tavaraa löytyy suoraan hyllystä heti toimitukseen. Ja suosittelen kaikkea testaamaan. Flowstep on kova juttu. Osalle, kuka poraa rosteria, niin ottakaa tää koboltti. Sitten kun on mustaa rautaa, perusrakenneterästä ja sen sellaista, niin normi HSS. Mutta Flowstepia kannattaa testata. Ei muuta kuin työkaluessa. Moro!